No niin, terve taas kaikille. Se on Osku 007 täällä taas ja tänään mä teen jonkun random videon mun kaverin kanssa. Ja hänen kanavansa nimi on One Up Mushroom. Se tyyppi, jolla on, en muista montako videota, mutta jotain 2 tilaajaa. Vähän tilaajia, ei se 49 tai jotain. Sulla on 3, mulla on 2. Onko? Mä katson! Kato meikänkin. Kato munkin. No, ne katsojat voi katsoa alhaalta, että mitä se, paljonko sillä Katoppa munkin. Kato ihan muuten vaan munkin. Paljonko tilaajaa? Mä unohan montako tilaajaa mulla on. YouTube. Siinä tossa. LOL. Lel. Pokemon Go. Mäkin alan pelaa. Mä näytän jotakin 5-vuotiaalta, kuulostan 5-vuotiaalta kameralla, mutta... En ole 5-vuotiaalta, jes. En ole! Mäkin pelaan Pokemon Gota. Ja mulla on valkoinen tukka. Sanokaa, Ja noin 1 000 000 snapbackia. sanokaa kommenteissa, jos tekin pelaatte Pokemonia ja mikä teidän paras CP. Mulla on 556 hypno. Mulla on sama. Tai niin, ei ihan sama. Ei ihan sama hyppy. Mulla on 466. Ei, mä oon powerpan sitä. Mutta nyt ei puhuta tästä Pokemon-hommasta. No, ei niin. Vaan nyt etsitään Oskarin kanava ja katsotaan montako tilaajaa sillä on. Me ei, hyvää työtä, me ei muisteta paljonko. Mä oon ehkä tilannut miljardille kanavalle. Mulla on 400 tilausta. No, keskity hetken. Aivan sama, ei nyt mitään. Ei mitään. No, kanavat hae. Ai joo. No koetaan. No. 007. No mä en voi tehdä sitä. Mulla on näyttäähän se rikki. Mä en voi. Oho, et sitä. Feikä. Se on siinä viimeisten joukossa. Siellä. Siellä. 0 uutta videota. Kohta on. Sulla on 2 tilaajaa. Paljonko mulla? Paino sitä takaisin nappula. Pirtti. Niin. On sulla hikka. Mulla on 3. Joo. Niin. No. Niin. Kuka on perunut tilaus? En tiedä. Mulla oli aiemmin 3 ja mulla on hikka, joo mä tiedän. Tuo on erittäin ärsyttävää tuo. Sormi pois kameran edestä! Suu kiinni. Eikö mitään? Mihin me Mä oon menimme? miljardin snäpärin jävä. Mä tiedän, mulla on paljon. Mennäänkö meille? Ota lentokoneen mukaan. Mikä hemmetin lentokone? Nauroja. Lentokone. Oh Lol. Mutta tämä video alkaa olla tässä. Se oli Oskun 007. Se oli aivan ollut randomi-video. Niin. Mutta se oli Osku 007 täällä taas. Se olisi moi moi moi.